debyyttilevy 2020, no tuli ulos 2020, niin milloin ja miten niin näitä uutta 11 biisiä niin kirjoitettiin ja nauhoitettiin? No, aloitettiin kirjoittaa silloin, kun kaikki keikat peruuntui ja meni kaikki kiinni. Ja, niin aloitettiin silloin oikeastaan kesällä 20 kirjoittaa. Ja muun muassa Change, meidän eka sinkku on sieltä niin kuin kesältä 20. Ja sitten kirjoiteltiin siinä 20 kesällä. Sitten meillä oli loppuvuodesta toinen kirjoitussessio. Ja sitten muistaakseni olisiko ollut 21 vielä keväälläkin yksi. Ja sitten me äänitettiin näihin, olisiko meillä ollut 5 biisiä silloin, tai 6. Äänitettiin rummutkin niihin. Mutta sitten me laitettiin jäihin tavallaan koko niin kuin levyntekö brokkis sit henkilökohtaisista syistä niin tavallaan jäähylle, koska mulla oli terveysongelmia ja jotka vei myös äänen ja veivät siis ihan koko niin kuin toimintakunnon, että en pystynyt ollenkaan, olin ihan sairas lomalainen, niin kuin makasin sängyssä ja tarvitsin apua paljon silloin ja sit kuitenkin levyyhtiön deadline pukkas päälle kaikesta huolimatta, tai he sitten ilmoittivat yhtäkkiä, että 1,5 kuukauden päästä pitää antaa levy. Ja sitten meille tulikin semmoinen tuossa viime vuonna alkusyksystä, niin tuli tämmöinen nopea rykäisy saada levy valmiiksi, ja sitten tehtiin loput biisit, kaiveltiin, katsottiin, että mitä meillä on, ja sitten loput biisit tehtiin, ja lähinnä siis kaikki sanotukset oli siinä 1,5 kuukauden sisällä ja kaikki äänitykset ja se oli aika intensiivinen sessio, se loppui sitten siinä ja viimeiset 58 tuntia ennen masterointia niin valvoin putkea, lauloin, kirjoitin vielä sanoja, lauloin, editoin, heitin Tuomakselle miksattavaksi. Aikataulu ei sallinut mitään ulkopuolista miksaajaa, ei pystynyt edes ajattelemaan, että olisi alkanut ketään ulkopuolista miksaajaa, mutta Tuomas toki miksaa, niin kuin tekee musiikkituottajan töitä ja miksaa paljon, niin, mutta ei olisi halunnut miksata omaa levyä, se juttu, että oltaisiin haluttu mielellään tavallaan siihen bändin ulkopuolinen taho miksaamaan just, että kun itse kuulee asiat, kun niitä on kuullut niin paljon, niin ne kuuluu tavallaan on liian lähellä asioita, mutta onneksi Tuomas sitten niin kuin tosi hienosti sai taisteltua sen miksauksen myös ja finalisoitiin sitten yhdessä Vili ja minä ja Tuomas niin, että minä ja Tuomas nukahdettiin pystyyn vuorotellen ja Vili herätteli meitä. Miltä se tuntuu nyt kaiken tämän jälkeen sitten julkaista tämä levy, että sitä alettiin sitten niin kaiken tämän jälkeen niin tekemään silloin, kun korona alkoi ja nyt se tulee sitten ulos, kun maailma alkaa aukeamaan. Niin, joo, se on aika hauska tavallaan se sen, että miten se ajoittuu tähän kaikkeen ja mitä se pitää tavallaan sisällään kaikkinensa niin kuin tässä niin kuin levyn synnyin ajat on ollut aika mielenkiintoisia kokonaisuudessaan. Niin siis tosi kiva, että tulee ulos ja ollaan niin kuin iloisia siitä, että niin kuin saatiin se tehtyä, vaikka se olikin tiukka se loppu, mutta ollaan tosi niin kuin tyytyväisiä ja iloisia siitä, että niin kuin saatiin sen valmiiksi ja että on tulossa uutta musiikkia vihdosta viimein ja se, että päästään niin kuin 2020-levyn kaikki keikat meni silloin 2 päivän varoitusajalla, kun piti olla keskiviikkona meillä ensimmäinen keikka silloin 20 vuonna, niin maanantaina tuli ilmoitus, että kaikki meni kiinni, niin kyllähän se aikalaisessa se tyhjiö jätti, että nyt sitten kun saa olla levyjulkkarit, niin pidetään oikein niin kuin, sit useamman keikan levyjulkkarit ja tuntuu vähän, että se on molempien levyjä, vaikka me ollaan tietysti toki siis viime kesänä näin, niin keikkailtu tuolla 2020-levyllä, mutta nyt jotenkin silleen, kun on ne omat julkkakeikat, niin silleen jotenkin tuntuu kivalta, että vähän juhlitaan sitten molempia ja sitten siitä kesän festareille, että ihan mahtava tunne. Olisiko tuolta levyltä mahdollista nostaa ehkä yksi semmoinen biisi, jonka taustatarina voisi vähän niin kuin kuvata tätä kaikkea, mitä tässä on tapahtunut? Joo, siellä on varmaan aika paljonkin semmoista, missä kiteytyy niin kuin fiiliksiä. Albumin nimi Hostage
itsessään kertoo jo niin kuin fiiliksistä, että mikä on aika paljon ollut siinä, kun on ollut sellaista niin kuin voimattomuutta ja sellaista, siis sellaista, että et pysty tavallaan tekemään mitään ja ei ole sinun käsissäsi asiat ja tavallaan kädet on sidottu sillä tavalla ja hirveä paine ja että puhutaan covidista, tiedetään mitä muusikoille tapahtui, kun maailma meni kiinni, että siinä oli aikamoinen paine ja niin kuin todella niin kuin raskas jakso elämässä ja siinä oli paljon sitä epävarmuutta ja huolta ja pelkoa siitä kaikilla, että miten tulee toimeen ja miten selviytyy ja sen lisäksi, että oli toki covid, että mitä se tekee maailmassa, mutta että sitten se henkilökohtainen, koska se ammattiharjoittaminen oli niin tavallaan se ammatinharjoitusoikeus oli viety pois, niin siinä oli paljon sitä hostage-fiilistä, että oli jollakin tavalla vangittuna siihen tilanteeseen. Ja sitten se kuvastaa myös sitä tätä levyn loppusyntyä, että levyyhtiö määrää niin kuin taiteellisen työn puristettavan niin kuin reilussa kuukaudessa. Et siinä oli aika semmoinen hostage-olo siinä kohtaa, niin kuin, ja että se kiteyttää tosi paljon. Ja siinä jää myös henkilökohtaisesta elämästä sitä just oman sairastelun ja kaiken, että oli tosi paljon sellaista jollakin tavalla semmoista oloa, että on monesti niin kuin jotenkin vankina olla omassa elämässä ja niissä tilanteissa, mitä on. Että siinä mielessä koko albumi kuvastaa tätä ja toki nimikkobiisi Hostage kuvastaa sitä, mutta on siellä tosi paljon muitakin, jotka käsittelee tätä koko syntyä. Ei se mitään, siis välillähän tällaisesta puristuksesta niin kuin timantitkin syntyy niin kuin kovassa puristuksessa, että lopputulos on ihan, ollaan ihan tyytyväisiä lopputulokseen, mutta välillä se tuntui niin kuin kohtuuttomalta se koko 2 vuoden puristus, mitä tuossa oli. En mä tiedä, ehkä mä parhaiten kuvastaisin, joka kiteyttää kaikki ne biisit, niin meidän viimeinen biisi, joka on niin kuin yli 9-minuuttinen ja oikeastaan tämän biisin outro-osuus jollakin tavalla kiteyttää sen koko levyn ja tietyllä tavalla haluaa poistaa sen panttivankina olon energian ja sen ajanjakson niin, että siinä toivotaan tavallaan just sitä vapautumista. Ja niinhän se totta kai levy valmistui, levy julkaistaan ja sitten kun levy kuuntelijalle tai kuulijalle loppuu, niin silloinhan se on se vapautumisen hetki, että tavallaan pääsee vapaaksi siitä. En tarkoita sitä, että levy loppuu, että ei tarvitse kuunnella enää, vaan se tarkoitus on saatella tavallaan sieltä ensimmäisestä biisistä, kun se alkaa se levy, niin se on matka paikasta A paikkaan B ja se on iso muutos ja tavallaan me toivotaan, että ihminen on tietyllä tavalla paremmassa paikassa silloin, kun levy loppuu, kuin silloin, kun se aloitti se. Että se on niin kuin tämmöinen matka siinä erilaisissa tunteissa ja fiiliksissä, mutta hirveän monta biisiä siellä on, aika tavallaan kaikki on nyt tätä albumin teemaa biisiä, mutta ehkä se outro tavallaan kiteyttää sen niin kuin, että mistä taistellaan, missä se kipuilu on ja toivotaan siitä tavallaan vapautumista. Teillä on tosiaan noin julkkarikeikat on Helsingissä ja Tampereella ja levy tulee vajaan kuukauden päästä ulos, niin miltä sitten toi loppuvuosi Smackboundille näyttää? No sitten meillä on noita kesäfestareita jonkin verran, että me keikkaillaan vähän maltillisemmin sen takia, että ei ihan, että mun täytyy vähän levätä enemmän, että en ole vielä ihan niin hyvässä kunnossa, että voisin niin kuin vetää täysin, että vähän otetaan tälleen iisimmin vielä ja niin kuin valitaan, että missä keikkaillaan nyt. Ja mahdollisesti katsotaan sitten toivottavasti, jos tässä niin kuin kunto pysyy hyvänä ja noin, niin sit syksyllä olisi niin kuin klubikeikkoja taas sitten kesän jälkeen. Mutta että vielä vähän seuraillaan tätä niin kuin tilannetta tässä. Mutta ainakin nyt hoidellaan julkkakeikat ja kesäfestarit ja sitten katsotaan, että mitä sinne syksyllä kehittyy tässä. Sitä juurikin nyt pitäisi päättää näillä näppäimillä, että mitä tekee. Tuolta teidän debiuttilevyltä, niin musavideoi tuli ihan kiitettävä määrä ja tältä Hostageltakin on nyt tullut jo Change ja Imperfect Day. Et miten tärkeät sulle on toi visuaalinen puoli? No on se, ja onhan se nykypäivä nyt muutenkin tärkeä, mutta on mulle tärkeä henkilökohtaisesti, koska mä näen monet tavallaan, näen musiikin ja kappaleet niin kuin
monesti silleen visuaalisesti. Niin kyllä musta se on ihana päästä tavallaan toteuttamaan teos kokonaisvaltaisesti, että siihen liittyy myös niin kuin ei vain audio, vaan visuaalinen puoli, koska se silloin siihen tulee se yksi lisäulottuvuus, joka täydentää sitä koko kokonaiskokemusta siitä teoksesta. Ja mulla on yleensä aika vahvat niin kuin visiot siitä, että minkälainen biisin video on. Ja sitten niillä resursseilla, mitä meillä on, niin niiden resurssien puitteissa toteutamme näitä visioita. Että kyllähän se näin on, että metallissa on aika pienet budjetit noin niin kuin musiikkivideoille, niin ei voi ihan kaikkea ei voi tehdä, että ei voi kehitellä tarinaa, jossa liikutaan helikopterilla. Että täytyy olla silleen realistinen. Mutta kyllä, että silloin on paljon, kysymys on paljon niin kuin taiteesta ja tulkinnasta ja sellaisista asioista ja tunteen välittämisestä niin kuin kuvalla ja äänellä. Joo, jos voitaisiin mennä ajas vähän taaksepäin tuonne vuoteen 2015 tuohon SmackBoundin perustamisaikoihin, niin millaisia ajatuksia sä alun perin niin kuin perustit yhtyeen? No, tämähän on oikeastaan tämmöinen jatkumo mun niin kuin soololevylle, että halusin tehdä asiat paremmalla tuotannolla. Ja sen takia niin kuin hain siihen niin kuin ihmisiä, jotka niin kuin huippusoittajia, joiden kanssa me pystytään tavallaan niin kuin toteuttamaan niin kuin musiikkia sillä tavalla kuin halus. Ja mä tein, mulla oli kolme demoa, mitkä mä soitin Alveri Tuomakselle ja Vilille, anteeksi, Tuomakselle ja Teemulle, ja kysyin heitä bändiin mukaan, ja sitten he lähti mukaan, ja sitten mietittiin, että kuka voisi olla rumpali ja kiipparisti, että ketkä olisi niin kuin hyviä sopisi tähän bändiin. Ja sitten Teemulta tuli rolleehdotukseksi ja Tuomakselta Vili ja sitten tavattiin ja hevät kuunteli demot ja siinä se bändi sitten oli kasassa. Ja, että siinä se oli ja sitten lähdettiin eteenpäin, että halusin vähän keikkailla Jävien kanssa ensin, että näen myös se ryhmädynamiikan ja että miten ihmiset reagoi väsyneenä ja stressissä ja muuta. Ja sitten kun oltiin keikkailtu joku vuoden verran, niin sitten lähdettiin myös kirjoittaa yhdessä, että sitten niin kuin myös se puoli otettiin yhteiseksi. Mitkä asiat on muuttunut tai ehkä muuttunut eniten noista ajoista nyt tähän hetkeen, kun Hostage on valmis ja tulos ulos? Tai jumala, melkein 10 vuotta. Mitkä asiat on muuttunut? No, tosi moni asia on muuttunut, mutta tavallaan ei oikeastaan niin kuin, ei hirveästi mikään, niin kuin jos puhutaan ihan bändistä. Ei mikään, toki siis sillä tavalla, että no Stratohan oli suosittu silloinkin ja on suosittu nyt. Ja teemoja asui enää Suomessa, se on muuttunut. Eli logistiikka on hieman vaikeampaa kuin aiemmin, mutta... Mut muuten niin ei oikeastaan mikään, että meillä on ihan samanlainen keskinäinen tavallaan niin kuin suhde ja dynamiikka ja yhtä kivaa, kun ollaan yhdessä. Että toki siis 10 vuotta eteenpäin, niin kyllähän sen tietää, mitä ihmisten elämässä tapahtuu, että ei se ainakaan niin kuin kiireettömämmäksi yleensä tässä vaiheessa elämää niin kenellekään niin kuin ole. Että kaikki on kiireisiä, mutta sitten aina onneksi löytyy aikaa sitten sille bändillekin. Ydin on ihan sama. Kiireistä puhuen, niin onko suunniteltu jatkoa tuon Noora Louhimon kanssa tehdylle Terekoningille? Mahdollisesti. Se on. Niin kuin sanoit, kiire on, mutta kyllä sitä on pyöritelty sitä asiaa.